Kadunmies, mitä sinä täällä teet? Mulla on Jyrille asiaa, pitäisi olla paikalla. Ei kuule, eduskunta on tänään kiinni. Ei voi olla! Sunnuntai on ihan normipäivä, kuule. Ihan täällä osastolla asti. Ja noi ajat on sen työpäivän päättymisajankohta. Kiitti! Kehittämisyksikköön tulee paljon kysymyksiä. Tähän olemme koonneet yleisimpiä kysymyksiä ja vastauksia. Työvuoroon ei ole hoitajaa ja mitoitus ei täyty. Mitä teen? Lääkelaskut. Perusteet. Kertominen 10, 100, 1000 ja niin edespäin. Pilkku siirtyy nollien verran oikealle. Aikamoinen neuvottelukierros oli, eikö ollut? Niin oli. Poikkeuksellisen hankala. Mites meidän kävikään? Saatiin ihan samat yleiskorotukset kuin kaikille muillekin, eli tämä niin sanottu yleinen linja tulee myös meidän jäsenille.